ennustuksenihan minä pyrin laatimaan hyvin tarkkaan seuraamalla erilaisia luonnonilmiöitä. Esimerkiksi kun kurkiparvi lentää idästä pohjoiseen, on luvassa matalapainetta, joka taas osaltaan voi vaikuttaa siihen, että vesisadetta esiintyy hyvin runsaasti. Myös kirjosieppojen pesintäaika määrittelee mielestäni hyvin tarkkaan, minkälaista säätä tulee olemaan. Että enpä minä oikeastaan muuta vinkkejä osaa antaa tähän. Ne ovat semmoisia vähän niin kuin salaisuuksia ollut enemmänkin. Näin.